Lavateli-kärry 20 Jussi on Kauhavan kone- ja metalli SR-tuotteen suosituin mönkijän perävaunu. Jussi perävaunun saat tilauksesta millä mitoilla tahansa. Jussi perävaunut voit valita mieleiselläsi värillä ja tarvittaessa perävaunut rakennetaan teille mittatilaustyönä. Tilaustuotteiden toimitusaika on noin 2 viikkoa. Moikka! Mä oon Arttu Mönkijä Medialta ja nyt mä esittelen teille SR-tuotteen Jussi-kärryn. Jussi-kärryn kokonaispituus on 290 senttiä ja leveyttä renkaista riippuen on sitten noin 125 senttiä. Teliakselin etummaisen pyörän navan ja vetokoukun väli on 180 senttiä. Jussi-kärry toimitetaan aina pyörivällä aisan päällä. Sehän on aika ehdoton varuste mönkkärin kärryssä. Lava on helppo irrottaa kärrystä yksinkin, jolloin sitten perävaunua voidaan käyttää perinteisemmin tukkikärrynä. Vakiona tämän Jussi-kärryn lavan korkeus on 30 senttiä ja sisäleveys yläreunasta 70 senttiä ja sitten tuolta lavan pohjalta 44 senttiä. Lisävarusteena tähän on tosiaan mahdollista saada 25 senttiä korottavat lisälaidat, jolloin meillä pysyy siellä vaikka aivan täys halkokuorma kyydissä. Etusermi on irrotettavissa ihan vaan nostamalla, jos perävaunua käytetään lavakäytössä. Silloin meillä ei ole tämä etusermi tässä tiellä ja meidän on helpompi päästä tämä kippaamaan. Kipin lukitus kuljetusasentoon on laitettu tänne eteen ja se on toteutettu niin ikään korin väriin maalatulla tapilla. Tappia ei tarvitse koskaan ottaa pois. Nostetaan vaan sokka ylös, siirretään salpaa sivulle ja laitetaan sokka takaisin paikalle. Nyt perävaunu on tästä kipattavissa. Kippirakenteensa ansiosta Jussi-kärry on erittäin kevyt kipata, myös kuormalla. Todella monessa mönkijän kompikärryssä lava on saranoitu tuolta ihan takareunastaan, jolloin sen kippaaminen käsin ei oikeastaan onnistu edes tyhjänäkään. Jussi-kärryssä runko on nivelletty täältä, jolloin lava on todella kevyt kipata. Tehosteeksi Jussi-kärryyn on lisätty myös kaasujousi. Tämän tyyppisen kippisysteemin käyttäminen on erittäin miellyttävää ja helppoa. Jussi-kärryn akselisto on rakennettu niin, että täällä on perävaunun napa, jossa on sitten kiinnittää telin yhdyslaippa ja tää on pidempi tänne eteen kuin taakse, jolla saavutetaan sitten sitä, että tää teliakselin ensimmäinen pyörä nousee kevyesti esteiden yli. Renkaissa on myös ihan normaalit perävaunun navat ja näillä saavutetaan tosiaan ihan järjetön 1500 kilon kokonaismassa. Jussi-kärryn oma massa on noin 185 kiloa ja sitten tämän lisävarustellun, jossa on siis 25 sentin lisälaidat sekä sitten kuuskankaiset renkaat, niin meillä on painoa noin 220 kiloa. Jussi-kärryyn on mahdollista lisävarusteena ottaa nostopuomi. Sähkövinssillä varustettu nostopuomi helpottaa suurempien tukkien käsittelyä ja lastaamista, jolloin pärjäät metsässä jopa yksin. Nostopuomiston vinssiin voidaan kytkeä sähköt joko suoraan omasta mönkijästä tai sitten erillisellä akulla. Nostopuomipaketti sisältää siis nostopuomin ja kaukosäätöisen vinssin lisäksi myös siirrettävän tukijalan, jonka paikkaa voidaan siirtää halutusti näiden irrotettavien pankkojen paikoille. Tässä meidän esittelykärryssä renkaat on korvattu kuuskankaisilla vähän rouheemmilla renkailla ja nämä on mahdollista saada mukaan lisähinnasta. Oikein kivisessä ja muutoin terävässä maastossa tämä on pikkusen parempi valinta, koska silloin me minimoidaan se rengasrikon riski. Nyt, arvon katsojat, mun on aika kiittää teitä seurasta ja toivottaa teille erittäin miellyttäviä ajohetkiä teidän SR-tuoteperävaunujen kanssa. Se on moikka!